Mä arvottiin sulle varusteet, mä voin luetella. Joo, mä tässä kanssa. Eli primerista Tech DC-9 tai Arven 37 Stingereillä. Mä en tiedä mikä on Stingeri näistä. Mikä, niinku kuuluuko se Leslie Italin Assault Rifle vai minkä alle? Siis Arven 37 on se granaatiheiti. Mitä sä aina käytät? Niin, grenade launchers. Joo. Niin. Grenade launcher, joo. Oliks tota sullakin joku rajoite sinne, että vaan 9 stingeriä? Tässä on 22. 22 stingeriä mulle laitettiin. Mulla on vaan 9. Elikkä stingereitä löytyy. Tästä ei oo tätä, niin mikä on stinger? Joo, stingeri. Se on superpallo. Sillä kidutetaan epäiltyjä. Joo, se jää niinku keräilemään, kun sammut sen 40 millisen superpallon siihen. Ai niin, se on se, mikä jää pomppuun pitää sen. Joo, just se on se. Sitten Hedgeariin. Sä saat Boonien hätin tai pallistiset lasit. Ballistic glasses. Mut ei molempia. Ei molempia. Get what you fucking deserve. Okei, okay, elikäs. Mä aloitin jostain paikasta. En näe teitä. No, sä oot jossain portaikossa. Ootkohan sä B? Me ollaan kaikki muut samassa portassa etuovella. No, varmaan joo, se on peli heittely, mutta sinne. No, sinä johdat. Okei. Okay. Johtajuudelle tapahtukaa. Johtaminen delegoitu. Joo, se on johtamista. No tota, ootas mä kyllä läpi, että mitä, mitä aseita porukalla oli. Mitäs flyppeni, niin mitä sulla on? Yksi optimanti. Joo. Voidaan optimantit heittää sitten päin. Okei, okay. No tulkaa tota. Mä näen teidät. Mä näen teidät. Noniin. Eli mä löysin tuota. Varas siinä, varas siinä, siinä joku tyyppi siinä. Ota se kiinni vaan, niin tota... joku optivandi, itseasiassa tota... Flippeni, ota vaikka tuolta kulmasta suojaus. Sitten Antsu... Haluatko kattoo optivandilla noi tuplaovet? Joo. Mä etän saada, mikä näistä oli taas optivandi. Muistaakseni 9 oli. Eli tuolla on myöskin takaovi, jos haluaa mennä sisään, että... Mistä saikaan ton lampu? V. Tästä suoraan on tyyppi. Ikkunasta näkyy joku. Olevan siviili. En ihan sata varmasti osaa sanoa, mutta se vaikutti. Se on sen verran kaukana, että ihan täyttä varmuutta ei osaa. Okei. Joo. Ainakin se oli niinku sillai kyyryssä ja liikutteli käsiään. Siellä on kans perällä kaappi, joka... Mä ainakin luulen, että se on kaappi. Joo. Joo. Okei, tohtori ja Sini, tulkaa tänne. Sori, mä menin vahingossa. Sini suojaa oikea portaikko. Ja tohtori suojaa vasen oviaukko. Jääks mä tähän? Joo, jää siihen hetkeksi. Joo, tuonne meni yksi epäilty. Okei, et se oli sittenkin. Ei ollutkaan kaappi. Okei, okay, Flippeni, oliks sulla... Se sulla oli optivandi vai? Joo. Vaihtakaa Antsun kanssa paikkaa ja tuu tänne, tänne tuota tohtorin perään. Rami, sä voit kans... Tai itse asiassa Rami ja Antsu, tulkaa vaan... Tai no, tulkaa kaikki vaan tänne samaan huoneeseen. Sini, ota vaan vähän sinne eteenpäin siihen kulmalle. Kato optivandilta vaikka siinä kulmalta, että onko siellä oikealla ketään. Rami, mene Sinin perään. Tonne ovia tai portaikkoa. Vasemmalle. Oikein. Onks toi muuten ilmoitettu? Joo. On se. Onks siellä tohtori? Oliks siellä mitään? Täällä on portaat talossa. Okei. Okay. Täällä on portaat ylöspäin ja sitten nää kaksi ovea. Kurkkaa vähän syvemmälle tänne huoneeseen. Joo.
Right. Ketään ei näy, mutta tää saattaa yhdistyä tuohon toiseen huoneeseen tosta vasemmalta. Okei, okay, oliko se siis tyhjä se huone? Joo, tää oli tyhjä. Okei, okay, mä vaan sen. Käytä ovi aukko tuohon. Mitä sä teet? Itse asiassa ei mennä sitten kyllä vielä tuohon. Nyt on tylsää selvä. Joo, otetaan vaikka tää ovi ensin. Eli... Siellä oli tosiaan se tyyppi. Joo. Eli tota... Kenellä se oli? Oliks Flyppenillä se Arveni kanssa? Juu. Flyppeni tuu tänne. Vaihtakaa Sinin kanssa paikkoja. Joo, Antsu pysy vaan siellä. Rami tuu... Eiku hetkinen, Antsu tuu tänne suojaamaan tätä portaikkoa. Tohon lyhdyn kohdalle suunnilleen. Rami, tuu tähän mun taakse. Tähän niinku... Mulla ei sitten luotiliiveet. Jäi kamarille. Joo. No suojaa tuota ovea, mikä tuolla tossa on. Eli mä avaan oven, niin Flyppeni ammus sinne Stingeri. Sen jälkeen mä menen sit sinne sisään. Ja toi tota... Itse asiassa toi... Ja jos tarvii armoria, mulla on heavy keramic armor. Joo, tuu itse asiassa Siniin vaikka. Rami mee pari askelta taakse, tai siihen vaikka joo, suojaa sitä ovea ja Sini tuu mun taakse. Eli mennään kaksisteen tänne huoneeseen, sitten kun toi Flyppeni ampunut sinne Stingeri. Jop. Mullakin on Kevlar. Se on joo. Aika pehmeä. Joo. Alright, oliks... Onks porukka valmis? Joo. Jees, mä avaan oven sitten kun... Toivotaan, mä lasken kolmeen ja avaan oven. Eli... Jos mä avaan flippeni ton kameran. Niin yks, kaks, kolme. Yes. Okei, Sini tsekkaa vaan ne ovet. Flippeni tuu vaan tänne kanssa tsekkaille näitä ovia. Mä suojaan teitä sit väliin. Täällä on joku. Mutta näyttää... Ei näytä epäilyltä. Näyttää asettumalta. Joo, tapa on se kiinni. Oli tyhjä vessa. Makuuhuoneessa ruumissängyllä. Damn, you've got nerve. Vaappi oikealla, mut en näe sen taakse. Tuskin ketään. Joo. Ota se vaikka Ramin kanssa, eli edetkää sinne Ramin kanssa vapaasti. Tutkikaa se huone ja tota... Tohtori tuu vaan tänne. Mihin piti? Eli tänne ja vasemmalle toi, minkä vieressä flippeni, niin tuu. Tyhjentäkää se ja Sini tuu vaan, tai Sini voi mennä kanssa tarvittaessa sinne, jos se tarvitaan apua. Mä avain meissä. Joo. Yes. Okei, okay, go. Talk. This is clear. Hyvä. Police, get down. Sitten Sini tuu vielä tsekkaan tää uudestaan. Onks täällä sama tilanne? Tää ovi täällä perällä, mikä... Eli joo, eli tämä. Kato vielä sen uudestaan. Joo, sama tilanne edelleen. Ei näy ketään, mutta osa noista oviaukoista on auki. Ja ainakin yksi oviaukko. Edessä on tässä. Kenen päätä mieltä. Tohtori... Mutta, vasemmalle ja oikealle on avoimet. Joo. Tohtori, pääset etulinjaan. Eli... avaamisesta valmiiksi. Eli... Tuonne vasemmalle, toi vasen pitäisi tutkia, toi vasen huone, älä mene vielä. Tuonne vessa näyttäisi. No joo, tehdään silleen, että meet tota... Mennään tästä edetään silleen, että meet vaan tuonne vasemmalle. Mä tuun sun perässä ja mä katson ton vessan. Itse asiassa Rami voi tulla mun perässä ja suojaa tota oikeeta. Täällä varmaan tuolla, en tiedä on tuolla ketään, mä tutkin ton vessan. Tää on tyhjä komero. Ei näy ketään. Joo, mä veikkaan, että se on varmaan se missä ehkä Rami oli alkupuolella sillä. Eli siellä oli tikkaat kakkoseen ja siellä oli kaksi epätyöstä maan muun toisen. Joo, mä näin kamerasta toinen, kun sä ammut sen. Niin... Tää on hauska efekti. Tota... Tässä ei kovin selvästi näe, että pääseekö sitä
kyllä tuolla on ainakin joku vielä ylempi kerros ja alempi, mutta ei näy niin, tuolla on sitten toki myös takana päin ne rappuset alaspäin. Joo, joo. Mietin, että otetaanko alakerta vai yläkerta ensin. Alakerta olisi helpompi varmaan. Tässä on itseasiassa kaksi alakertaa, mutta voitaisiin ottaa tämä alakerta, vaikka mihin Rami nyt on osoittamassa, eli siellähän ulkopuolella on kans portaat alas, että tästä voi käydä kahdesta suunnasta lähteä, jos haluaa. Totta, joo. Se on ihan hyvä idea. Hyvä idea. Tulkaas nyt, eli tohtorilla oli flashbangi, eikä? Joo, yksi. Kolmannella. Yksi. Kaksi. Kolme. Menen. Tulossa. Jatkuu oikealle. Mä katon kohdalla. Ai! Epäilty. Tarja alla ei ketään. Police! Hands in the air! Mä etenen vasemmalle, Sini ja Flippeni, ottakaa oikeeta. Oliks sä Antsulla se kidutusase? Joo. Oliks sulla panssaria? Täällä on portaat ylös. Mikäs mulla oli se heavy... Mikäs se oli ne... Se granaatin heidi. Niiltä on valo heidi. Ei granaatin... Ah, omia. Mä heitän chemlighti. Mulla oli se heavy clever armori. Okei, okay. Ystävällismielisiä edessä. Mennään varovasti. Mä tuun sinne, kun tuolla oli noin kaverit. Joo. Täällä on vesivahinko ollut. Joo. Ja boileri päällä. Tää on todennäköisesti. Mihin se ruumis kato? Se mistä tohtori on. Tässä se on. Okei, eli... Mä löysin evidenceen. Menikö mikään noista portaista sinne alkuaulaan paikalla? Tohtori, mihin meidän pitää mennä? Alkuaulaan. Eli takaisin tänne, mistä aloitettiin. Joo, joo. Ai, mä löydin... mitä mä vaahdin. Joo. Mä löysin ne portaat, mitkä meni silloin siitä, mitä sä vahdit siinä alussa, niin meni siihen etuovelle, siihen ensimmäiseen huoneeseen. Okei. Okay. Eli se oli samaa tilaa se koko ala. Menkää te vaikka itse asiassa ensin sinne, sitten me tullaan Flyppeni ja Ramin kanssa täältä perässä. Niin mä annan sitten käskyä lennosta, niin saa edetä. Mä katson tuota oikein puolesta. Mä pidän oikeeta vahtia. Tää näyttää sinne tässä eteenpäin. Älkää tulko lähemmäs tästä, missä me on. Mä en tiedä. Tuolla on. Ovi vastuun ketään. Sini on niin innokkaana. Täällä on vielä epäiltyjä. Tästä toimintaa. Joo. Okei, onko se tyhjä se aula? Joo, ei näy ainakaan ketään. Joo, menkää vaan Antsu ja tohtori. Mä oon sinne eteenpäin. Mä en tiedä, pitääkö tätä vahtia. Mä voin tuijottaa tätä reikään katossa. En tiedä. Tonne ei taida päästä. Se on... Joo, tää ei oo... pelialuetta, koska... Saako lupaa kattoo oven alta tästä, ei kannata? Joo, Kaution saa. Hazard Hut Aria. Flyppeni kato vaan kans toi. Muista Sini, että toi on vaimennettu ase, että sillä on pienempi vahinko sen takia, että kannattaa pistää se kolmen sarjalle ja ampua sitten riittävä määrä kolmen sarjoja. Vaihdetaan puoli ja tästä mun on helpompi aputtella. Sä meet sitten, kun mä oon pusauttanut. Selvä. Osaan puhua. Flyppeni. Redin pääsi jo pois. Joo. Jes. Eli... Avaa meille ope. Rami, etenet vaan sitten sisään suojaamaan. Flyppenikin voi mennä itse asiassa Ramin perässä. Mä voin avata teille ove. Suojaamaan, niin mä tohtorin kanssa suojataan täältä huoneesta. Mä pidän tätä toista ovea täällä. Joo, kyllä. Jes. Valmiina. Jep. No. Jes. 1, 2, 3. Ouch. Jaa, näytti, että tuli vammoja. Oh shit, tässä on sivussa opi, mä vaahdin. Joo, mä oon sun perässä. Mitä tapahtui?
flashbangi. Op! Nais. Voi ei! Me vaan eteenpäin, tullut... Atsu. Sori, siis mä haluun, että mulla on edelleen kädessä peitän noi... Perinteinen. Mitä tapahtuu? Clear. Mä yritin laittaa kahta näistä niinku molempia tiekkä noihin handcuffseihin. Ja sitten tää vaihtuikin tähän aseeseen tässä välillä. Niin sit mä ammuin ton. Anteeksi. Joo. Ammuiks se siviili? Siinä triggered penalty. Se oli epäilty, mutta siis se oli antautunut. Ja mä olin väärää nappia. Anteeksi. Joo, se on. Mä haen mun loput muketöistä. Joo. Joo, hyvää työtä.